Joo, mua ärsyttää se, että jotenkin kaikki asiat rajoittaa mua tosi paljon. Eli se, että niin kun työkalut on sellaisia, että siis se, että käytetään työkaluja, niin se tarkoittaa sitä, että poistetaan työtä, jota niin kun ei tarvitse niin kun tehdä erikseen, eli se nopeuttaa ja näin vapauttaa resurssia nimeltä aika. Mutta minun aivot tavallaan, niiden sellainen niin kun prosessointinopeus, niin se on ollut aina liian silleen nopea, että mä en ole kerennyt siihen mukaan, mä en ole saanut sieltä poimittua niitä asioita, mitä mä haluan ilmaista. Ja tämän lisäksi myös kieli ja se, miten me julkaistaan mediaa tai millaista mediaa edes voi julkaista, niin tämä on niin kuin ollut tosi rajoittava tekijä. Ja siis suurin rajoitin on tietysti ollut minä itse, koska minä sensuroin itseäni niin voimakkaasti. Ja jotenkin musta tuntuu, että monet ihmiset ei niin kuin tajua, siis jos minäkään en tajunnut, niin miten muutkaan sitten tajuaisi, niin on sitä, että nämä tavat, millä me NS saadaan ilmaista itseämme, niin se rajoittaa sitä luovuutta ja tekemistä. Joten sitten ne, jotka ovat sopeutuneet tähän niin kuin tyyliin tehdä asioita, niin sitten he menestyvät. Ja koska me elämme kapitalismissa, niin silloin on väliä vain sillä, että tuotat rahaa. Ja miten sinä tuotat rahaa? No sinä tuotat sitä niin, että sinä saat sitä massoilta irti mikromaksuina, niin kuin on nähty. Ja just mainostulojen kautta. Ja niin kuin tämä netin kaupallistuminen, niin se on niin kuin pilannut tämän netin, että kaikkea on niin kuin yksinkertaistettu ja sitten ollaan tavallaan jumahdettu siihen, että tämä on nyt se todellisuus, vaikka oikeasti asiat on monimutkaisempia, moniulotteisempia ja näin. Ja sitten mua vituuttaa myös se, että mun pitää tehdä se työ, että minä sanoitan itseni oikein ja niin kuin ilmaisussa niin kuin ilmaisen itseäni oikein ja ei saa olla virheitä ja näin. Ja siis ihan varmasti nyt tässäkin tulen sanomaan jotakin tyhmää ja sitten ihmiset tarttuu siihen, jos kukaan ylipäänsä kuuntelee tätä koskaan. Ja niin kuin mun pitäisi tästä tämmöistä mielen ansasta päästä niin kuin pois. Koska siis ei ole mitään järkeä siinä, että kritisoidaan ja lannistetaan etukäteen ennen kuin on kuultu se ajatus, mitä kritisoidaan. Näin. Ja joo. Ajattelin siis, että nyt seuraava vuosikymmeneni tulee olemaan mun elämän sellainen kultainen vuosikymmen, että kun mä oon vihdoin tajunnut nämä minua rajoittavat asiat, niin sitten nyt mulla on paukkuja niin kuin tehdä ja julkaista ja ilmaista ja näin. Ja tavallaan, joo. Mä toivoisin, että mä löytäisin sellaisen aineen, joka poistaa multa näitä niin kuin estoja. Ja mä niin kuin ymmärrän sen, että
niin kuin, miksi ihmiset juo alkoholia ennen kuin ne menee juttelemaan just jollekin ihmiselle, niin sen takia, että koska se niin kuin sisäinen kriitikko, niin se hiljenee silloin. Ja jotenkin pitäisi päästä siitä itseä lannistavasta ajatusmaailmasta pois kokonaan. Koska aina tulee olemaan joku, joka kritisoi ja valittaa. Et aina löytyy joku tällainen henkilö, mutta sitten ei löydy niitä ihmisiä, jotka näkee ne hienot puolet sinussa ja kannustaa sua, koska se on paljon vaikeampaa ja se vie niin kuin enemmän energiaa ja näin. Ja siis minä haluan olla nyt, alkaa aktiiviseksi toimijaksi. Minä haluan inspiroida muita ihmisiä ja minä haluan luoda ja julkaista mun taidetta ja niin kuin aiemmin en ole julkaissut, koska siis mä oon vaan miettinyt silleen, että no niin, nyt taas tulee joku, joka sanoo jotain paskaa, niin oikeasti nyt mä oon niin kuin vaan tajunnut sen, että ei pidä antaa noille painoarvoa. Ja niin kuin pitää vaan tehdä, pitää olla itselle niin kuin uskollinen. Näin. Ja mä niin kuin toivon, että nämä ajatukset resonoi muiden ihmisten kanssa ja voi sitten myös niin kuin inspiroida ja tälleen. Ja niin kuin, aiemmin niin kuin on lannistunut liikaa aina kun tulee tällainen setback. Ja siis näin, siis ärsyttää kun mä en pysty kertomaan teille, siis minun yleisö tällä hetkellä, tällä äänitteellä, niin se nyt on varmaan sitten kaikki suomalaiset, mutta niin kuin mä periaatteessa puhun vähän niin kuin maailmalle, koska niin, maailma. Joo. Mahdollisesti katkes ajatus tässä, mutta siis ongelma on niin kuin, ongelma silleen, ongelma mediasisällössä ja muussa niin on se, että kun siellä on niin paljon ihmisiä ja ne sitten työskentelee sen yhden asian kanssa, niin sen sijaan, että siitä tulisi se paras mahdollinen, ja siis kaikki niin kuin, julkaistu musiikkia silleen, niin se kuulostaa ihan hyvältä silleen, että siinä on niin kuin, tuotantoarvot kohdillaan ja näin, mutta niin kuin, sieltä sitten katoaa sellainen uniikkius. Ja mulla on siis koko mun elämän ollut se, että mä en ole löytänyt mun yleisöä, mä en tavallaan niin kun mä oon eristänyt itseäni, niin sitten ei tietenkään kukaan tiedä, että mitä mulla on tarjottavaa, koska minä en laita sitä kaikkien saataville. Mutta niin, mä esimerkiksi nyt vihdoin löysin, mä olen siis suuri musefani, ollut läpi elämäni ja se on vaihdellut se intensiteetti aina ja tälleen, mutta ei tarttunut siihen. Olen nyt siis seurannut toisen ihmisen elämää oleellisesti tässä pienen ikäni. Ja kun ihmiset sanoo, että artistit NS sell out, kaupallistuu tälleen massoille ja näin, niin sitten se on kuultavissa siinä musiikissa valitettavasti ja tavallaan tuntuu, että sieltä pitäisi riisua pois sitä tuotantoarvoa tai niin kuin tuottajia ja kokkeja pois soppokattilan ääreltä. Näin. Että tälleen tämä on hyvä niin kuin
oikeastaan niin kuin havainnollista ja mun mielestä. Eli musealla on semmoinen tietynlainen essenssi, ja se on niin kuin ollut vähän silleen kadoksissa. Mutta tämäkin just silleen, että on niin paljon eri asianhaaroja ja nuansseja, ja ne vaikeuttaa ideoiden saavutettavuutta, sanotaan tälleen. Niin siellä on niinku kokonaisia hyviä biisejä, jossa on tietty hyvä rakenne ja on tietty build-up ja sitten on release tavallaan, breakdown. Niin kuin Hysteriassa esimerkiksi. Niin sitten on tämä Will of the People-levy, ja siellä on One Stand Down-kappale, ja se on niin lupaava kappale, mutta se ei toimita, mitä se voisi toimittaa. Että sen pitäisi vielä olla vielä enemmän yliampuva ja niin kuin raskas ja näin. Mutta musta tuntuu, että jokin on rajoittanut herra Bellamin luovuutta tässä suhteessa. Että koska on vaan ajateltu sitä, että pitää saada myyvä tuote, että ei niin kuin ole, että se niin kuin arvotus, painotus on siirtynyt. Näin sanoisin. Että nyt on, ja siis kun olen käynyt keikoilla, mä oon käynyt jokaisella keikalla 2009 vuoden jälkeen, kun ne on ollut Suomessa, niin siellä on nähtävissä se, että se yleisö, kelle he soittaa, niin se on muuttunut ja siitä on tullut sellainen niin kuin massa tavallaan, että pitää soittaa vaan niitä hittibiisejä, koska sinne tulee ihmisiä kuuntelemaan sitä ja mun mielestä se on niin väärin. Mun mielestä pitäisi olla mahdollisuus myös, että fanit, jotka on ollut siis vuosia faneja, pääsisi sellaiselle keikalle, missä soitetaan niitä biisejä, joita he haluaisivat kuulla soitettavan liveenä. Just joku saatanan B-side vuodelta Nakki, niin silleen ei ole koskaan soitettu liveenä, joten soittakaa nyt. Ja siis näin. Että tämmöistä se on. Kun turhauttaa. Ja en tiedä yhtään, että siis kun on työkaluja, mutta tavallaan on niinku liikaa erilaisia vaihtoehtoja. Mä oon huono valitsemaan yhtään mitään, sitoutumaan johonkin tosi niinku tiettyyn asiaan ja näin, koska mä haluan tehdä kaikkea ja kokea kaikkea ja näin. Ja miksi en ole aiemmin tehnyt, niin se on ollut sitä, että olen sairastanut masennusta ja ihmiset ei niin kuin ymmärrä edes, kuinka paljon se vaikeuttaa elämää ja typistää elämää. Siis just tämä, että puuttuu sanoja, millä kuvailla sitä. Ja musta tuntuu, että mä oon vihdoin löytänyt suuren määrän sanoja ja sitten tavallaan, jos ei löydykään ihan oikeita sanoja, niin kuitenkin pitää olla mahdollisuus selittää se oma asiansa auki. Et mitä nyt tapahtuu paljon on se, että otetaan yksi lainaus pois siitä asiayhteydestä ja tehdään siitä lööppi. Ja sitten ihmiset, jotka ei jaksa ajatella yhtään syvemmin, niin pöyristyy siitä ja sitten tämä vaikuttaa sen henkilön imagoon ja se on niinku väärin, että näin käy. Että meidän pitäisi lopettaa tällainen suhtautuminen asioihin. Meidän pitäisi ajatella, että ihmiset on lähtökohtaisesti hyviä ja tarkoittaa lähtökohtaisesti hyvää. Ja sitten pitäisi itse miettiä, että hei, miksi minä haluan tulkita tämän näin negatiivisesti. Että tämä ei ole hyvä asia tehdä näin. Ja me tiedän, että jos mä julkaisen nyt esimerkiksi tämän YouTubessa, niin sitten kommentteihin tulee just tätä samaa paskaa, mitä tulee muuallekin. Ja
anteeksi vaan, mutta minä en tule lukemaan sitä. Että minä yritän poimia sieltä sellaiset kommentit, joille niin kuin, joilla on jotain annettavaa mulle takaisin, että mä pystyn näkemään niistä, että he on saaneet siitä mun ajatuksesta kiinni. Ja mä tiedän, että sellaisia ihmisiä on. Pitkään mä uskoin, että ei ole olemassa, että mä oon niin kuin ihan yksin. Ja se siis toikin on sitä omaa rajallisuutta ja se oman rajallisuuden tunnustaminen on erittäin vaikeaa. Niin tunnustaminen sekä tunnistaminen. Niin tosiaan nyt olen matkalla siihen, että pääsisin omalle kultaiselle vuosikymmenelle, mikä on 30-stä 40-seksi. Ja niin kun mä haluan vihdoin antaa takaisin maailmalle, että mulla on paljon annettavaa oikeasti. Ja niin kun haluan tehdä näin ja mä tarviin siihen ihmisiä, jotka tukee mua. Ja en ole saanut aiemmin tarpeeksi tukea, enkä osannut hakea sitä, koska mua on pelottanut tosi paljon ja mä oon tosi herkkä. Niin sitten mulla on tullut se tunne siitä, että ei ymmärretä ja ei haluta ja siis tää niin kuin torjutuksi tulemisen tunne. Ja sitten se on ollut erittäin surullista, kun mä oon myös katsonut ihmisiä, joilla on ollut sitä tukea ja ne on päässyt paikkoihin ja paljon on ihmisiä, jotka ei edes ole silleen huippulahjakkaita ja näin, mutta silti, koska heillä on ollut ne oikeat ihmiset siellä ympärillä, niin sitten ne on päässyt paikkoihin. Ja niin. Ja tästä päästään myös siihen, että miksi mua ärsyttää se, tai miksi ylipäänsä transihmisiä ärsyttää se, että sanotaan, että olet rohkea, kun siis se ei ole se syy, mistä meitä pitäisi kehua. Että tavallaan pitäisi olla itsestäänselvyys se, että saa olla sellainen, kun haluaa. Ja sitten sen lisäksi, sen päälle, kun teet jotakin rohkeaa, niin siitä pitäisi sitten antaa palautetta ja näin. Kiitos.